Tutustu rikostutkija Judy Hoppsiin, joka aikoo ratkaista ensimmäisen juttunsa. This otter is missing. Well, then they should have gotten a real cop to find him. Vaikka se vaatiikin vihollisen seuraan lyöttäytymistä. Too fast, hold on! You ready to make the world a better place? Zootropolis, eläinten kaupunki. Nyt Viasat filmillä.